Tervetuloa SJK-TVn pariin. Tänään me olemme täällä hotelli Sorsan pesällä. Olimme kuvaamassa pientä mainospätkää SJK:n tulevista mitalijuhlista. Ja myös haastattelimme hotellin johtoa sekä hieman SJK:n myyntiosastoa. Tervetuloa SJK-TVn pariin. SJK! Meidän kerho! SJK:n myyntijohtaja Teemu Virtanen. Sorsan pesällä huikeet bileet 25.10. Siinä on illalliskorttia, on stand-upia, on yökerhoa. Kerrotko vähän tarkemmin, mikä sen illan kulku on? Joo, meillä on sen verran kiitos illalliskortteja myynnissä 180 kappaletta. Ja melkein kaikki on tällä hetkellä myyty. Ja se lähtee kello 19 käyntiin ja meillä on tosiaan siinä on yhteistyökumppaneita, siinä on myös eri kannattajia jonkun verran, mikä liikkuu meidän voittajakerhopuolella. Ja sitten kello 22 meillä yökerhossa on tosiaan stand-upia, on alkuun siinä on Tommi Muista muun muassa ja sitten illan huipentaa Softenseni, mutta isoin juhlakaluhan meillä tietysti SJK-joukkue ja joukkue tulee näkyvästi olemaan esillä myös. Vähän lauteille laitetaan poikia sinne ja laitetaan, vähän niitä juhlistetaan. Eli sehän on kumminkin tämän illan tarkoitus, eli mitalijuhla, niin joukkue on isossa osassa. Ja sitä kautta toivotaan myös, niin kuin, myös maakunnasta ja tietysti seinäkiläiset ja muut vastaiset tervetulleeksi ainut uniikkiin mitalijuhliin tänne Sorsanpesälle. Meidän kerho! Hotelli Sorsanpesän johtaja Juha Leppäniemi. Täällä on 25.10. SJK:n kauden päätösjuhlat. Kerrotko vähän katsojille, että mitä silloin on tiedossa? Tiedossa on varmasti aivan loistavat bileet. SJK:lla ensimmäinen veikkausliigakausi 25. päivä voi sanoa sitten jo varsinaisesti takana päin. Käytännössä ovet aukeaa kello 22. Ja siinä on sitten stand-upia siihen alkuiltaan luvassa. Tarkkoja kellonaikoja ei vielä haluta paljastaa, mutta ensin on stand-upia varmasti luvassa ja sitten siinä puolen yön jälkeen luulen näin, niin on sitten Soft Enginen keikka luvassa. Minkälaista määrää tänne odotetaan ihmisiä? Ensinnäkin minkälainen tulon vetosuus? Paljon tänne mahtuu väkeä? No me voidaan myydä sellainen 1000 lippua ja vähän päällekin. Et mä uskon kyllä, että varmasti niin kaikki ne, ketkä lipun haluaa, niin mahtuu sisään. Näin mä uskon ainakin. Odotetaan isoa iltaa. Ollaan heitelty lukuja 800 sinne 1000 ihmiseen ja siihen me tullaan varautumaan. Meillä on tosiaan hyvälaatuisia hotellihuoneita, hyvätasoisia hotellihuoneita. Täällä yökerhon yläpuolella tuossa kolmannessa kerroksessa ja huoneita saa edullisesti tuosta meidän vastaanotosta myyntipalvelusta varattua, joten ilman muuta myöskin muualta maakunnasta, tai miksei myös Seinäjoelta, jos ei halua kotiin lähteä mittariautolla yöksi, niin meille kyllä mahtuu majoittumaan. Meillä on vielä jonkin verran vapaata huoneita jäljellä. Kiitoksia. SJK! Meidän kerho! Ennakkolippuja tähän mitalijuhliin täällä Sorsanpesällä saa tietenkin täältä Sorsanpesältä, mutta myös SJK:n normaaleista lipunmyyntipisteistä. Ja ensi lauantaina Ropsia vastaan Rovaniemellä peli. Se näkyy Casagranden terassilla kello 14 alkaen. Huomio, huomio. Täällä puhuu laivan kapteeni. Tärkeä tiedotus kaikille matkustajille. Meidän laivassa! Siinä on iso reikä pohjassa, ja se uppoaa, ja se tulee lauantaina 25. päivä 10. Ovet aukeaa kello 22. Nyt keskitytään vielä viimeiseen matsiin.
Joten nähdään viikon päästä Sorsan pesällä. Meidän laivassa, meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa, ja se uppoaa, ja se uppoaa.